Moikka moi kaverit! Tiesitkö muuten, että pystyt seuraamaan mun YouTube-kanavaa myös Smart TV:stä? Ja tänään mä näytän sulle, kuinka tämä tapahtuu. Eli menet sun Smart TV:n sen ja valitset sieltä YouTube. Ja jonka jälkeen pääset YouTube-kanavalle. Tän jälkeen kirjoita hakukenttään tänne meikäläisen nimen, eli Jouni Ilonen, yes. Jonka jälkeen pääset mun profiiliin, tämmöiseen, yes. Ja tämän jälkeen painat tilaat, jonka jälkeen sä huomaat, että tilauskohdassa, tilaukset, mun kanava tulee tänne näkyviin, yes. Sen jälkeen kun olet tehnyt tämän, niin pääset heti siirtymään mun kanavalle. Ja tosissaan tästä pääset heti näkemään mun aikaisemmat livestream-tunnit, joita mä oon pitänyt sinulle. Ja jos haluat osallistua kenties reaaliajassa, eli tulevia livestream-tunteja just sillä hetkellä kun tämä tapahtuu, niin omana kategoriana tämä tulee näkymään mun tuossa TV:ssä. Ja tosissaan sen jälkeen vaan valitset kyseisen tunnin, johon haluat tulla, olipa se nyt joku tanssitunti tai olipa se kenties joku kehonhuolto, ihan mikä tahansa tunti, niin klikkaat vaan siitä ja pääset heti kivasti treenaamaan. Ja muista tosissaan tykätä mun kanava ja laita ihmeessä kommenttiin, mitä tykkäsit jumpasta. Toivottavasti tässä oli jotain kivaa hyötyä just sulle.